alan tehdä tällaisia. Aika muista. Hei! Tällä videolla ollaan kaupallisessa yhteistyössä Danerolles tuoretaikinoiden kanssa. Monelle on varmasti tutumpi tämä Danerollesin croissant-taikina, mutta myös uutuutena on nyt tullut tämmöinen Danerollesin mini-pizza-taikina. Ja tänään me valmistetaan näistä kummastakin tuotteesta. Tehdään croissanteista kanelisokeri-croissantiversioita ja sitten käytetään pizza-taikinaa tuommoiseen yltioamerikkalaiseen juustoiseen artisokka-dippaamiseen. Aloitetaan croissanteista. Nämä Danerollesin croissantithan löytyy kauppojen kylmähyllyltä. Ja vastoin ajatusta, niin nämä paketit avataan tuolta reunasta, eikä ollenkaan purkin avaajalla, vaikka niin voisi ehkä luulla. Taikinastahan on kaikista helpointa ja ihaninta valmistaa ihan klassisia croissantteja, mutta tehdään tänään pieni twisti näihin tekemällä tuollainen kanelisokeriversio. Ja ihan siitä syystä, että mä uskon, että aika monelta löytyy varmasti kotoa aina kanelia ja sokeria, joten jos niitä haluaa vähän modata, niin tää on ehkä kaikista simppelein. Ja myöskin ehkä muille kanelipullan ystäville niin hyvin miellyttävä twisti, ainakin itse kuulun siihen joukkoon, että kaneli kun on jossakin mukana, niin ei voi ihan hirveästi mennä pieleen. Täällä on tällaiset valmiit leikkujäljet, mistä voi puukolla vetästä, saadaan ihan valmiita taikinamalleja. Ja sitten mulla on täällä lautasella sekoitettuna kanelia ja sokeria, johon mä painelen ennen käärimistä. Taikinapalat kummaltakin puolelta, jotta saadaan sinne myös sisälle oikein kunnolla kanelia ja sokeria. Uunissa se sulaa ihanasti. Ja sen jälkeen kääritään croissantti tiiviille rullalle leveämmästä reunasta kapeampaan. Voidaan vähän kääntää kiinni, jos on yhtä perfektionisti kuin minä. Tuolta saadaan nättejä sarveja. Kanelin kanssa ei tässä kannata sit yhtään kyllä nuukailla. Toki sitten, jos siitä ei niin kauheasti pidä, niin voi käyttää ihan pelkkää sokeria. Tai sittenhän näistä saa herkullisia myös, jos haluaa laittaa tuonne croissantin sisälle vaikka jotain suklaalevitettä tai muuta vastaavaa, niin niihin saa sillä helposti vähän modausta. Myös yksi helppo versio, jos haluaa tehdä suolaisia croissantteja, on se, että laittaa tonne ennen kierittämistä vähän juustoraastetta sisälle ja sitten vielä ennen uuniin menoa voitelee kananmunalla vähän juustoraastetta päälle, niin saa myös todella helppoja, herkullisia, suolaisia versioita. Jos löytyy sellaista herkkupyllyn vikaa sieltä katsomon puolelta, niin nämä taikinat on aivan äärettömän helppoja ja monikäyttöisiä. Ja Danerollesin kotisivuilta www.danerolles.fi löytyy myös muita reseptejä ja vinkkejä, mitä ollaan yhteistyön aikana tehty. Sieltä löytyy hirvittävän paljon erilaisia reseptejä, kannattaa käydä tsekkaamassa. Mulla on uuni lämpeämässä 180 asteessa kiertoilmalla. Ja paistoaika semmoinen 15-20 minuuttia, vähän uunista riippuen, mutta kannattaa siinä seurailla, kun lähtee paistamaan. Mutta tosi nätti kullanruskea sävy saa croissantteihin tulla. Sitten aletaan tekemään artisokkadippiä. Latva-artisokkadippiin tulee noin 400 grammaa latva-artisokkaa, joka saa olla tosi hienoksi hakattua. Sen lisäksi mulla on täällä 150 grammaa mozzarella-juustoa, 70 grammaa parmesaan-juustoa, sitten on 150 grammaa crème fraîchea ja parisataa grammaa tuorejuustoa. Eli me ei ole tekemässä mitään ihan älyttömän kevyttä dippiversiota tästä nyt sitten. Tämä on ehkä tutumpi dippi Amerikassa enemmän kuin Suomessa, mutta mä henkilökohtaisesti rakastan latva-artisokkaa yli kaiken, joten nyt se dippi tehdään siitä. Latva-artisokka on valmiiksi pilkottua ja mä sekoitan sinne ensin. Eikä ole siis yhtään mitään väliä, missä järjestyksessä minkäkin raaka-aineen sinne sekoittaa. Dippi laitetaan siis uuniin, joten kaikki tämä ihana herkku ja rasvaisuus tulee sulamaan sellaiseksi yhdeksi harmoniseksi kokonaisuudeksi sitten uunissa.
Tämmöinen tarjottava on helppo ja nopea tehdä esimerkiksi erilaisiin illanistujaisiin. Ja sitten vuoka, mihin sen tekee, kannattaa valita ihan sen perusteella, että kuinka iso jengi on tulossa. Mä veikkaisin, että toi riittää meille tänään aika loistavasti. Sitten vaan ihan raakasti juustot. Saapa taas nähdä, että riittääköhän tämä meikäläisen kulho tähän ollenkaan. Jos ei kauheasti tykkää parmesaanimausta, niin sitä voi laittaa vaan vähän sinne. Mutta tähän voi oikeastaan laittaa oman maun mukaan ihan minkälaista juustoa tahansa. Juuston ei tarvitse olla mozzarellaa, mutta kannattaa käyttää täysrasvasta, jotta se oikein sit kunnolla sulaa notkeeksi tuolla uunissa. Todella hyvä mössä. Tämä näyttää ihan just siltä, kun tämän pitääkin. Jeeu! Loistavaa. Sitten vielä, ennen kuin annetaan se hetken aikaa olla tuossa syrjässä, niin meikäläinen pyyhkäsee tästä vähän käsiänsä tänne piilotettuun pyyhkeeseen. Noi. Mausteeksi mulla on valkosipulijauhetta. Vapaaehtoinen. Jos ei tykkää valkosipulista, voi hyvin jättää pois. Kaikista kuivamausteista, jos tykkää esimerkiksi paprikasta, chilistä, antaa palaa vaan. Eli maustaminen ihan vapaa. Vähän mustapippuria. Tai ei nyt niin vähääkään, mä rakastan sitä. Ja sen lisäksi suolaa kannattaa laittaa vähän, mutta taas maun mukaan muistakaa, että siellä on parmesaania, siellä on mozzarellaa, siellä on paljon suolaisia komponentteja tuossa mössössä itsessään, mutta jotta saadaan sinne kunnolla makua. Semmoinen noin puoli teelusikallista suolaa varmaan toimii aika hyvin. Vitsi, kun olisi hyvä, jos tässä osa pysyisi täällä kulhos, niin mä otan pikku maistiaisen jostain muualta kuin peukalostani. Joo. Ei muuta kuin uuniin. Yes. Sitten pikku välisiivo pakko saada. Mä voisin työskennellä tällaisessa sotkussa. Tähän siivoamiseen liittyy kyllä ihan totaalisesti siis semmoinen henkilökohtainen kohtauksen saamisen riski, joten tää ei ole pelkästään vaan somea varten. Öljy huokaan. Mä tapaan ihan vaan talouspaperilla sitä vähän levittää. Yes, ja ruvetaan kokoamaan annosta. Eli avaaminen purkista tuolta reunasta. Rullataan auki ja väännetään riuskoin ottein. Ja tosiaan minipizzataikina on tällaisissa valmiissa pienissä paloissa. Ja tuolta yhdestä purkista tulee siis yhteensä 8 minipizzaa. Mutta tänään me tehdään silleen, että me puolitetaan nämä ja sitten me tehdään niistä sellaisia taikinapalloja, jotka me pyöritellään meidän vuokaan, jotka toimittavat sitten dippilusikan virkaa. Niin sanotusti. Tämä on ihanaa kuohkeeta taikinaa. Danerollesin tämän pizzataikinan hyvä puoli on siinä, että kun tekee kotona itse pizzataikinaa, niin parhaimman pizzataikinan saa yleensä kyllä tehtyä kotonakin, mutta paras versio vaatii sellaisen 20 tai 12 tunnin jääkaapissaolon, jotta siitä tulee oikeasti semmoinen tosi sitkas ja hyvä pizzataikina. Eli jos haluaa vähän oikasta, niin tämä on ehdottomasti mun valinta silloin. Pallojen pyörittelemisen kanssa ei tarvitse olla niin nöpönuuka, kunhan sinne tulee riittävästi kaikille syöjille palloja mukaan. Otetaan toinen purkki. Ja muistakaa tosiaan, että taikina säilytetään siis kylmässä jääkaapissa, ettei se vahingossakaan jää huoneen lämpöön, koska silloin tapahtuu räjähdys, koska taikina on tosiaan tuore taikinaa. Mä sanoisin, että tää eväs, tää suolainen, on parhaimmillaan silloin, kun ollaan nauttimassa kavereiden kanssa hyvästä illasta. Ehkä vähän vinkkua, ehkä vähän olutta.
sopii dippailuun aivan oivallisesti. H-hetki. Lyödään meidän dippi. Olisi pitänyt ottaa isompi vuoka, niin. Mutta ei. Aina sama juttu. Tuolta. Mä haluan saada noihin taikinapalloihin sen nätin erottuvan värin tuolta, joten mä ihan vähän voitelen niitä kananmunalla, mutta tää on ihan vapaaehtoista. Tuossa pizzataikinassa on oliiviöljy tuossa pinnassa, joten se ei ole missään tapauksessa siis semmoista liian toisiinsa takertuvaista, mutta mulla on semmonen pakkomielle, että kaiken pitää olla kauniin väristä. Ei, sulla ei tarvi olla. Mutta jos on, niin se on ihan ok. Sitten mulla on toinen uuni. Myös 180 asteessa. Me laitetaan dippivuoka sinne. Mä sanoisin, että semmonen noin 30-40 minsaa. Katsotaan vähän uunin tehosta riippuen. Mutta palataan lopputuloksen kanssa sitten aiheeseen. Meidän croissantit on done. Nämä oli nyt semmosen 20 minuuttia kiertoilmalla. Tykkään on vähän rapsakoitunut tuolta sarvien päästä. Ihanan näköisiä. Sokeri on sulanut. Ja sokeri on sulanut myös tonne croissantin sisälle. Annetaan niiden hetken aikaa jäähtyä. Ja sit päästään maistelemaan. Jee! Hän on vasta siellä vähän ruskistumassa. Jännittävää. Näyttääpäs hyvältä. Vähän työkalua. Pikkusen irrottelin noita. Mä luulen, että tää on nyt niin kuuma, että saattaa olla, että poltetaan suu. Mutta ei se mitään. Lähdetään katsoa joka tapauksessa. Kattokaa ne. Ei terve. Aivan törkeä hyvää. Täydellinen dippi. Hyvät mausteet. Tosi hyvä suola. Puoli teelusikallis riittää. Ei missään tapauksessa tarvi olla enempää. Nyt tää kuulostaa ihan siltä, että mä puhun tästä niin kuin mä olisin tehnyt tän ensimmäistä kertaa. Saattaa olla. Aivan ihana. Voisin miettiä, että periaatteessa jos haluaisi tehdä, niin onnistuisi myös tosi hyvin, jos laittaa tuohon toiseen lokeroon. Vaikka ihan vaan pelkän juustodipi. Siihen voisi tehdä jonkun tomaatti-mozzarella-juustodipin toisena. Mutta tänään mennään tällä. Aivan loistava illanistujaisherkku jaattavaksi isommalle porukalle toimii. Ihana. Ja niin helppo saada kasaan. Kammat vaan yhteen kulhoa, sekoitus, taikinapilkoksi ja uuni. Äärimmäisen jees. Pitäisikö päästä kameramieskin maistaa? Croissanttitaikinasta ihania kanelisokeri croissantteja ja pizzataikinasta ihana artisokka dippivuoka. Mä luulen, että nyt on aika pistää kamera vähän äkkiä pois, päästään syömään ja ensi kerralla jotain muuta. Moikka!